Maailmassa tapahtuu useita outoja asioita, joita emme ymmärrä. Se, mitä me pidämme mahdottomana, on toisille täyttä totta. Jollei mitään yritä, helposti lannistuu. Vain yrittäneet tietävät, mikä onnistuu. Se, joka huomaa, että mahdotonkin voi toimia, saattaa elämässään palkkion poimia. Jos siis löydät laakson, jossa virtaa siirappijoet, siellä varsinaisen ihmeen koet. Silmiesi eteen avautuu kylä nimeltä Murkkula, jossa kaikki on mahdollista, jos tarpeeksi uskoo. Minä olen Tauni, Murkkulan kuninkaallinen historioitsija. Jossakin ylä- ja alamurkkulan puolivälissä on paikka, jonka kaikki murkut tuntevat. Tuon paikan nimi on Taidon puutarha. Siellä vanha viisas Taito opettaa jälleen kerran uusia oppilaita. Tulevat murkkukansalaiset. Nämä ovat merkittäviä aikoja teille kaikille. Kohta koittaa paukupäivä, jolloin te kaikki saatte oman paukunne. Mutta ensin on suoritettava valinnat, jotka määräävät tulevan ryhmänne murkkuyhteiskunnassa. Osaako kukaan nimetä nämä ryhmät? Eve? Solaarit keräävät auringosta energiaa. Hyvä. Juho ja patoajat suojelevat kylämme tulvilta. Hyvä, Otto. Muodurit viljelevät ruokaa. Joo, ja sinä syöt sen. Pipsa, mitä pomot tekee? Ei mitään, ne vaan pomottaa. Hiljaa, tämä on vakava asia. Siis minä toistan vielä. Joka murkultyynsä on, ei ole kukaan toimeton. Yhdessään me toimitaan. Työn hedelmät poimitaan. Solari. Säästää säteet auringon. Patoaja. Estää vesivahingon. Muonuri kylvää ja keittää vaan. Pomo neuvoo kaikkia ohjeillaan. Joka murkultyynsä on, ei ole kukaan toimeton. Yhdessään me toimitaan. Työn hedelmät poimitaan. Hoituri. Vauvat unensa. Rakentaja. Kodit meille valmistaa. Suojuri pedot pois karkottaa, siirturi kaikkea kuljettaa. Kanturi lisää tavaraa tuo, korjuri vanhasta uutta luo. Tiituri uutiset tiedottaa, neuvoja ohjaa hallitsijaa. Joka murkultyynsä on, ei ole kukaan toimeton. Yhdessään
me toimitaan työn hedelmät poimitaan. Toivottavasti kuuntelitte tarkkaan. En jaksaisi toista. Hetkinen, missä Santtu on? Santtuko? Sikö Santtu? Niin juuri. Hän on tosiaan poissa. Voi Jope, hänellä on varmaan hyvä syy. Niitä hän kyllä keksii. Tällä kertaa hänen on vastattava teoistaan. Mutta opettaja... Voitte poistua. Alkakaa laputtaa. Santtu Parka. Enpä haluaisi olla hänen asemassa. Vanha taito on raivoissaan. Totta. Kukaan ei ole niin raivostuttava kuin meidän Santtu. Olen huolissani Santusta. Onhan hänellä kujeita, muttei hän ennen ole lintsannut tunnilta. Ehkäpä taikakukka tietää, missä hän on. Aha, siellä hän on. Mitäs tuo mini siellä tekee? Voi Santtu, jos en läpäisikin huku, että jäi loppuiäkseni tarhaan. Haluan olla yhtä iso kuin sinä. Älä huoli, Kusti. Minä autan sinua. Voi Santtu. Auttamassa muita, vaikka itse on avun tarpeessa. Okei, tää on helppoa. Katsos nyt. Sarvi, nuppi, suu, kädet, keskipauku, isopauku, jalat ja varpaat. Muistatko? En. Mun nuppi lakkoilee. Mä en muista mitään. Älä luovuta, Kusti. Kyllä se siitä. Katso, mä toistan. Nuppi, sarvet, paut, suu. On murkku kehon aika tutustuu. Kädet vasempaan, kädet oikeaan. Kaikki kädet halatkaa. Yläkäsi päälle asettakaa. Alakäden suuta painakaa. Yhdellä jalalla nyt seisokaa, kunnes on aika lopettaa. Hei kaikki katsokaa, kehon tän muotoa. Aina kun sen edessä nään, mä nauruun repeän ja alan äänen hihittään. Nuppi ja sarvet ja pauhut ja on aika sun. Nyt kehosi tuttustuu, kädet vasempaan, kädet oikeaan. Siis kaikki kädet halatkaa. Yläkädel kaveria halatkaa, muilla käsin sama sitten toistakaa. Itseänne kaksois halatkaa, oman kehon osiin nyt tutustukaa. Ylös, nyt nosta, keskipalku tää, yhä korkeammalle, hypätkää! Eteen kumarrus, kumarrus vastaa, ilmassa käsiä, taputtakaa! Taputtakaa, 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 taputtakaa vaan! Hei kaikki katsokaa, kehon tän muotoa, aina kun sen edessä nään, mä nauruun repeen ja alan äänen hihittää, sun murkku kehoasi. Mun murkukehoani! Nyt murkukehojamme! Santtu! Taito! Hän kaatui pauvulleen! Anteeksi, Taito. Ei ollut tarkoitus. Santtu! Aina se olet sinä! Minä opetin Kustille murkkuanatomiaa. Sinä et ole ainoa, joka osaa opettaa. Vai niin? Mene nyt, tai tulee satinkutia. Hyvä on. Tule, Kusti. Vien sinut takaisin tarhaan. Hävetkää nyt, mitä te möykkäätte? Metelinähän pitää vauvat hereillä. Syy ei ole minunnessa. Vika on taas kerran Santun. Se teini sitten osaa olla hankala. Harmin paikka. Hän on viisas ja antelias. Hänen avustajan ei kuitenkaan ole kuin haittaa. Muistuttaa erästä nuoruuden tuttua. Ketä? Sinua. Nessa, eihän kyse ole minusta, vaan Santusta. Santtu, Taito, samanlaisia. Te olette kuin kaksi marjaa. Pah, hulluutta. Ihanko totta?
totta. Joo, joo. Kiitos. Okei, kisat ovat alkamassa. Eve ja Santtu vastaan Pipsa ja Juho. Luulitko, että voitamme, Santtu? Totta kai, se on ihan helppoa. No niin, parhaat voittakoon. Paikoillanne. Valmiit? Nyt! Nopeammin, Pipsa, hän lähestyy. Hyvä, Eve, vauhtia! Hyvä, Eve, sinä johdat. Okei, Santtu, sinun vuorosi. Santtu, mitä sä teet? Uin selkää. Hei, Juho, sun vuoro. Täältä tullaan. Santtu, ui! Juho lähestyy. Ei hätää, minua ei voiteta. Hän hukkuu! Hänet on pelastettava. Anna, kun autan sinua! Hän on vieläkin tajuton. Oh, mitä tehdään? Heitä vettä naamalle! Senkin pökkelö! Hän toipuu! Mitä tapahtui? Sinä melkein hukuit. Ja munasit myös kilpailun. Entäs sitten? Se olikin ihan tyhmä kilpailu. Kuten näette, armon kuningatar, meillä on talveksi vain 12 tynnyriä terosoppaa, 5 tynnyriä sienimuussia ja 7 tynnyriä papupuuroa. Kiitos, Antoni. Sinulta kuulemme aina tarkat yksityiskohdat. Ja nyt seuraava ongelma. Oppi-isätaidon käyttäytyminen. Vakavat asiat riittävät. Haluan huvituksia, missä on narrini Hanski. Hetkinen, teidän armon korkeutenne, sanoi Putkinen. Mainiota, Hanski. Mainiota, Hanski. Oikein hauskaa. Kiitos teidän korkeutenne. Katso nyt, mitä teit, senkin kömpelys. Miksipä ei? Olenhan narri. Ja riittää. Korkeutenne pääneuvon antajana. Toivon, että puututte oppi-isätaidon tapaukseen. No, hyvä on, Antoni. Mistä nyt kiikastaa? Hän on aivan liian lempeä oppilaille. He saavat rikkoa kaikkia sääntöjä. Voi voi, mitäs tuosta? Se on vakavaa. Ilman sääntöjä murkkulaiset viettäisivät huoletonta, joutilasta ja riehakasta elämää työnteotta. Tuo kuulostaa kivalta. Valtias, ehdotan, että taito vaihdetaan ankarampaan opettajaan. Sinunko? Jos välttämättä haluatte. Kiitos, Antoni. Ajattelen asiaa. Nyt vetäydyn levolle. Ei muuta kuin ingatar. Minulla on vielä uusia vitsejä. Oletteko kuullut tätä, kun kaksi murkkua... Olettekin kaikki paikalla, Santtua lukuun ottamatta. Aloitamme ilman häntä. Kuten tiedätte, huomenna alkavat valinnat. Silloin teidät jaetaan työryhmiin. Se on ensi askel kohti paukua.
No niin, Santtu, taas myöhässä. Taisin nukkua pommiin. Luin koko yön valintoihin. Ahaa, sitten voitkin kertoa meille eri ryhmien tehtävistä. No, yritetään. Hyvä on. Ketkä keräävät auringon säteet? Säteet? Sen mä tiedän. Se on ihan tuossa kielen päällä. No? Nyt mä muistan. Noi patoajat. Vai oliko ne muonurit? Eiku, muonurit rakentaa talomme. Vai oliko ne kuningattaren neuvojat? Tai sitten ei. Voi Santtu. Hän ei muista. Onneton. Ryhmistä sinä et tiedä yhtikäs mitään. Mitä sitten? Sitä paitsi, kuka sitä tietoa kaipaa? Minä hankin paukuni itse. Niinkö? Mitenköhän? Se on salaisuus, sitä paitsi. Sinä olet opettanut, että kaikki on mahdollista. Santtu, mihin me mennään? Odota vaan, ollaan melkein perillä. Onko tämä se salaisuus, josta puhuit Taidolle? On joo. Tuolla se on. Paukubaari. Niin. Tuu. Mennään sisään. Eihän me voida. Katso tuonne. Teineiltä pääsy kielletty. Ei hätää. Ratkaisu löytyy tästä. Mutu Maria, mitä se auttaa? Katso. Tadaa. Pauut. Ihan kuin aikuisilla. Mut Santtu, se ei oo oikein. Taitohan opetti aina, että sääntöjä on joskus venytettävä. Ja varokin, ette tiputa mun paukua. Tuplapaukaus, tuplakädet, tuplasyli, tuplahali, tuplakädet, olkain yli. Hei vaan, hei vaan, toisianne halatkaa ja olkaa, olkaa, aina ystäviä. Tuplahalaus, mielen hyvän sulle antaa aurinkoisen. Hei hei, te olette tosi hyviä. Kiitti. Kuka sä oot? Mä oon Santtu ja haluaisin myös soittaa. No, huilistele olis kyllä käyttää. Makeeta, hyvä idis. Suukki eki. Niin eki, älytön idea. Olet unohtanut, että minä olen piiparien pomo. Ja minä teen päätökset. Okei, Kaija, uskotaan. Joo, Kaija, uskotaan. Minä sanon, että huilistille olisi käyttöä. Wow, hänellä on tosi hyviä ideoita. No siksi se on pomo. Luuletko sinä pärjääväsi? Kyllä. Mitä haluaisit soittaa? Vaskea, puupillia, torvea? Hei, meikä soittaa ihan mitä vaan. Selvä. Kolmisormitorvi. Kolmisormitorvi. Eihän sitä kukaan osaa soittaa. Tiedän. Santtu, mennään. Ne nauraa sulle. Älä huoli, Eve. Kohta niiden hymy hyytyy. Kohta on hauskaa. Joo, tosi hauskaa. Lopetaan, mujallat jammaa alatin vaan. Kaikki murkut mukaan tulkaa, nyt murkkurokia kun aloitetaan. Ja kun sä kuulet musiikin tän, piipareitten rokavan ryhmän. Tanssia on aika tullut, me aamun asti vaan rokataan.
Murkkulaiset rokakkaa, murkkulaiset jee jee jee, murkkulaiset nyt juhlikaa. Murkkulaiset nyt tanssikaa. Nyt tanssi lattialle kiinä ja anna rytmin sinua viedä. Kuningatar Matildakin nyt aamun asti rokaamaan. Murkkulaiset rokakkaa, murkkulaiset jee jee jee, murkkulaiset nyt julikaa. Murkkulaiset nyt tanssikaa. Aha! Oh-oh. Et olekaan aikuinen, vain pelkkä teini. Hei, älä suutu, Kaija. Hän halusi vain soittaa. Vai soittaa? Paavo! Mikähän tänään? Aiheuttaako teiniongelmia? Joo vain. Paukku edellä ulos. Sinä olet alaikäinen. Ota pillisiä häivy. Eve, olen täys surkimus. Et ole, Santtu. Ainakin yritit. Taito sanoi aina, että se on tärkeintä. Hei, teinit! Olit aika hyvä. Minä? Niinkö? Tuu takas, kun sulla on oikea pauku. Pääset bändiin. Kuulitko, Eve? Minusta tulee musikantti! Odotas nyt, Santtu. Ensin tarvitset paukusi. Se käy leikiten. Usko vaan. Helppo homma. Älä ole niin varma, ystävä nuori. Elämä on täynnä yllätyksiä. Viimeinkin on koittanut hetki, jota te kaikki olette odottaneet. Tänään alkaa valintaprosessi, jonka avulla huomaatte, mihin työhön parhaiten sovellutte Murkkulassa. Ja muistakaa, jouduittepa mihin tahansa, olkaa huolellisia ja tehkää aina parhaanne. Se on menestyksen salaisuus. Mikähän on eka ryhmämme? Voisimmepa pysyä yhdessä. Kohta sen näkee. No niin, teinit, tässä merkkinne. Ole hyvä. Tässä sinulle. Sinun korttisi. Sinulle. Ja sinulle. Vau! Minä olen suojuri. Minä olen rakentaja. Ja minä olen hoituri. Minä olen neuvoja. Onkohan ruoka hyvää? Entäs Santtu? Mikä sinä olet? Sosari! Niinhän ne luulee. Minä en aio koko elämäni kerätä säteitä. Santtu, mitä sä teet? Taitohan sanoi, että jos haluaa jotain, on haluttava kaikin voimin. Minä haluan olla musikantti ja sillä selvä. Tuo on kutsupuuseremoniaan, jolla valinnat aloitetaan. Seuraavaksi tapaamme paukupäivänä. Siis... vauhtia, teinit! Solarit! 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 Suojurit! Suojurit! Pomat!
mitään näkyy. Onpa paljon ryhmiä. No niin, teinit. Nyt jokainen omaan ryhmään. Hei vaan kaikki, nähdään! Joo, paukupäivänä. Vaikka olemme erossa, meitä yhdistää ystävyys. Yksi kaikkien, kaikki yhden puolesta. Jep, yhdessä me selvitään kaikesta. Joo! Se on niin surullista, Nessa. Mikä? Vuodesta toiseen. Aina sama juttu. Sitä näkee oppilaiden kasvavan. He oppivat itse varmoiksi. Ja sitten yhtäkkiä he katoavat. Niin. Samoin käy minieni kanssa. Kasvavat ja lähtevät. Se harmittaa, jos pitää jostakusta kovasti. Puhutko Santusta? Kyllä. Toivottavasti hän ei ole liian itsevarma. Hänen kaltaisensa nuori murkku voi joutua vaikeuksiin. Solarit! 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 Se kävi helpommin kuin luulin. Solarit! Solarit! Mitä minä solareista? Minulla on parempaakin tekemistä kuin säteiden kerääminen. Vai niin? Ja mitä? Harjoittelen soittamista. Kuulun piipareihin. Jaa, musiikantti. Sitten voitkin jatkaa. Kiitti. Pääset seuraavaan lauluuni. Häh? Hetkinen. Sinäkö piipari? Missäs pauku on? No, hankin sen pian. Lupaan. Kuunteles nyt, Eeroa. Mieti vähän. Mitä tarkoitat? Mistä tiedät, missä olet paras, ellet kokeile kaikkea? Siitä valinnoissa on juuri kyse. Enpä ole ajatellut sitä noin. No, luuletko, että sinusta on solariksi? Varmaan on. Hyvä. Nämä kristallit keräävät valoa. No, kun sitä on kertynyt tarpeeksi, me viemme ne alamurkkulaan. Miksi? Miksikö? Niistähän saa valoa. Jaa, sehän valaisevaa. Tavataan alhaalla. Nämä ovat painavia. Kai näitä voi helpomminkin kuljettaa. Mikäs tuossa on? Selman lehti. Siitä sainkin hyvän idean. Miksihän tätä ei ole ennen keksitty? Noin. Nyt sitä voi vetää. Missä viivyit? Kuule, keksin mainion tavan kuljettaa näitä kristalleja. Katsotaan. Mainio ideasi on menettänyt hohtonsa. Voi Santtu. Hänellä on paljon opittavaa. Tämä ei ole hänen alansa. Tämä on mukka, et ole oikein menestynyt solaarina. Toivottavasti onnistut patoajana. Selvä se. Se on helppoa. Hyvä asenne. No niin, ruppe kastelemaan. Okei, valmiina ollaan. No, miten se sujui? Ei tämä ole sinun hommia. Keksi kuule jotain muuta. Santtu tarvitsisi itseluottamusta juuri nyt. Jotainhan hänen täytyy osata tehdä. No teini, oletko valmis rakentamaan? Yritän parhaani. On hyvä jos yrittää, mutta parempi jos tekee. Saatkohan vietyä nuo kivet alas rakentajille? Totta kai. Se käy multa leikiten. Ups! Oi! Varoka! Kottikärryt tulee! Alta pois! Alta pois! Et
osaa rakentaa. Sinähän tuhoat. Anteeksi vaan. Ai, voi Santtu. Ehkä luotan liikaa hänen kykyihinsä. Vai kuinka, kukkani? Tätä päivää olemme odottaneet. Joo, ei olisi uskonut, että saamme uuden soittajan. Aivan, mutta Santtu on loistava. Ja vielä kolmisormitorven kanssa. Niinpä. Meillä oli paljon vaikeampaa. Ensin piti saada neuvoston lupa. Sitten löytää soittopaikka. Vaikeinta oli saada murkut pitämään musastamme. Niin. Toivon, että Santtu tajuaa, mihin ryhtyy. Musikantin elämä ei ole helppo. Helpottaisi, jos musikantiksi voisi opiskella. Totta tosiaan. Mennään katsomaan, kun Santtu saa paukunsa. Paikalle saapuu hänen majesteettinsa kuningatar. Kaikki tervehtikää kuningatarta. Tadaa! Vau, Hutsi, vau! Olipas se hieno kamppi. Senkin tollo. Mitä oikein touhaat? Kunhan lämmittelen yleisöä kuningatarta varten. Tervehdys, tulevat murkkulaiset. Se toimi. On suuri ilo olla täällä eritoten tänään, paukupäivänä. Seremonia alkakoon. Majesteeti, harkitkaa nyt toki vielä, onko taitosta opettajaksi. Kuinka niin? Hän on aivan liian kiltti teineille. Hän opettaa heille raskaa. Viimeinkin on se päivä, johon olen teitä valmistellut. Uskomme, että te nuoret tuotte uutta voimaa kylämme. Muistakaa aina jaksaa yrittää parhaanne. Ja muistakaa, että kaikki on mahdollista. Sulkekaa silmänne. Keskittykää ja uskokaa. Onnistui! Katsokaa, sain paukuni! Niin minäkin! Mä kans! Oh-oh. Mikä vikana, Santtu? Missä paukusi on? En tiedä. Jokin on vialla. Kuulithan, mitä Taito sanoi. Täytyy keskittyä. Mä keskityn! Mä keskityn! Anna mennä, Santtu. Osaat kyllä, Santtu. Täysillä! Ei auta. En pysty. Pystytpäs. Tässä. Yritä tämän avulla. Yritetään. Aivan turhaa, Santtu. Et ole valmis soittamaan piipareissa. Älä menetä toivoa. Yritä joskus uudelleen. Hei, älkää menkö. Terve vaan, kaveri. Joo, terve vaan. Oi. Pauhuton murkkuteini. Näin ei ole käynyt koskaan. Varoitin teitä. Tämä on Taiton syytä kaikki. Se onneton surkimus ei osaa opettaa. Saatat olla oikeassa. Ehkä hänet pitäisi korvata. Jos majesteetti niin vaatii. Nuppi pystyyn. Ei maailma tähän kaadu. Niin, ilman paukuakin olet kaverini. Mitä teet nyt, Santtu? En tiedä. Mitä teetkin? Sinulla on aina ystävä suojureissa. Ja rakentajissa. Ja kantajissa. Ja tietureissa. Hei vaan, Santtu. Hei vaan, Eve. Ei olisi pitänyt kuunnella Taitoa. Kaikki muka mahdollista.
Siinä vasta vitsi! Mainitsiko joku nimeni? Taito. Niin, Santtu. Kaikki on mahdollista, mutta vain kovalla työllä. Luulit selviäväsi helpolla ja nyt saat maksaa. Pauku ansaitaan, ei sitä saa lahjaksi. Sinä ja typerät neuvosi! Minä en kuuntele enää! No niin, Taito. Nyt olet liivessä. Tahdotko ilkkua minulle? No en. Varoitanhan vaan. Kuningatar päätti, että ellei Santtu saa paukua 2 päivässä, opettajan virkasi saa joku muu. Joku muu? Kuka? Minä. Voi Taitoa. Voi Murkkula. Kylläpä kaipaan kavereitani. Täytyy kai totutella olemaan yksikseen tästä lähtien. Valvotko vielä, Kusti? No, en saa unta. Olen huolissani Santusta. Hän ei taida saada paukuaan. Sitä ei tiedä kukaan. Unelmat eivät aina toteudu, mutta nyt sinun on aika mennä unten maille. Mielessäs on unten maa, sinne saatat matkustaa. Huoles jos voit unhoittaa, sulje silmäs sulaiset. Missä vaan, milloin vaan, unten maan voit tavoittaa. Ongelmaskin ratkaistaan, sulje silmäs siis. Tähdet yllämme jollekin tuikki, jollekin niin kuin me. Tähteet tietty seuraten, tien löydät kotisi taas. Unelman jos toteuttaa, itse kaiken aikaansa. Niit on täynnä unten maa, sulje silmäs sulloiset. Tähdet yllämme jollekin tuikki, jollekin niin kuin me. Tähteet tietty seuraten, tien löydät kotisi taas. Unelman jos toteuttaa, itse kaiken aikaansa. Niit on täynnä unten maa, silmä sulje siis nyt vaan. Voi viatonta, Santtu Parkaa. Kohtaloni lepää täysin sinun käsissäsi. Se on raskas taakka noin nuorelle. Hei, mitäs tämä tarkoittaa? Mä yritän nukkua. Sori, Santtu.
mutta pakko mikä pakko. Juho, vanha kamu. Juu, olen rakenturi, tiedäthän. Laajennamme asuntolaa uusia teinejä varten. Sun täytyy muuttaa. Muuttaa? Mutta tämä on kotini. Mihin mä menisin? En tiedä, mutta tänne et voi jäädä. On siinä mulla kaveri. Sori, Santtu. Teen vain työtäni. Jotkut meistä tuntevat vastuunsa. Se siitä. Onneksi mulla on muitakin kavereita. Moi vaan. Joo, Juho. Moi vaan. Sillä lailla. Juokaapas nyt, ystäväiseni. Nyt oikein unta pollaan. Hei, lopeta! Santtu, mitä teit puutarhassani? Rakentajakaverini heitti minut ulos teinien asuntolasta. Tosi kaveri. Voin kai olla täällä jonkin aikaa. Vain siihen asti, että saan paukuni. Ei käy, Santtu. Elämässä vain työtä tekemällä saa haluamansa. Raada, uhraudu, sinnittele. Vain siten kasvu onnistuu. Pieninkin kukka sen tietää. Mutta, enkö voi vain elää näin? Kaikkihan on kuitenkin mahdollista. Kaikki on, mutta ei mikä tahansa. Ja vain jos todella yrittää kaikkensa. Juttu on siis mutkikas. Santtu, kaikki asiat ovat mutkikkaita. Voi Taito, olen etsinyt sinua kaikkialta. Onko sinulla ongelmia alla? Hautomoon tulvii munia koko ajan lisää. Hurjaa vauhtia. Emme ehdi hoitaa kaikkia. Santtu, tämä on tilaisuutesi olla hyödyksi odotellessasi paukuasi. Mä? Munavahdiksi? Ei käy! Kuulehan, joskus täytyy palata alkuun päästäkseen päämääräänsä. Niinkö? Voit olla oikeassa. Selvä pyy. Tässä teillä munavahti. Voi hienoa, Santtu. Et ikinä joudu katumaan. Mutta munat ehkä joutuvat. Vai tämä on säteytyshuone? Täällä en olekaan ollut aiemmin. Oletpas sittenkin. Täällä sinä synnyit, kuten muutkin murkut. Täällä sinut altistettiin säteelle, niin... Mikäs se on? Sen voiman ansiosta meistä tulee näin erikoisia. Erikoisia? Niin, mahtavia murkkulaisia. Apua! Auttakaa! Tuo on Nessan ääni. Se tulee hautomosta. Tule alla, mennään! Minun on syytä alkaa laihduttaa. Voi, voi. On tehtävä jotain. Ei hätää. Mä hoidan tän. Santtu, voi sinua. Taiton mukaan sinusta voikin olla harmia. Santtu auttaa meitä hoittamaan munia. Hienoa. Apu onkin tuiki tarpeellista tähän hätään. Santtu, vastuullasi on nyt siirtää kaikki nämä munat tänne näin. Kuulostaa helpolta. Ole varovainen, ettet hajota ainuttakaan. Elämä on suuri lahja. Tämä kyllä sujuu kuin tanssi. Munat astiaan, sinne sisään näin. Ei jäädä munimaan, vaan eteenpäin. Pikkumurkkulainen, täällä yksi näin. Jumissa on vainen, mut eteenpäin. Munat astiaan, sinne sisään näin. Ei jäädä munimaan eteenpäin. Munimaailmalle, hommi hoitamaan, kuoriutuupi niistä murkkulaisia. Munat astiaan, sinne sisään näin. Ei jäädä munimaan eteenpäin. Rytmitämä tarttuu muninkin jo myös.
Kun on vähän rytmi, niin helpottuu sun työs. Jalka hakkaa tahtii ja homma etenee. Kädet lisää vauhtii ja hymy säteilee. Tahdissa rytmin, näin vaan. Siinä. Valmista. Eikä yksikään muna hajonnut. Oi oi. Odota. Tule takaisin. Voi ei. Nyt olen pulassa. Oho. Mitä ihmettä tuo oli? Santtu, miksi sä aina tunaroit? Anteeksi vaan. En voinut mitään. Mulla on tosi hoppu. Anna, kun autan sut ylös. Etsitkö kenties jotain? Miksi sä niin luulet? Näin, kun tästä vierin muna. Todellako? Santtu, oletko taas pulassa? Joo, mä selitän myöhemmin. Miksi juuri sä joudut aina pinteeseen? Kyky kai sekin! Vauhtia, Eve! Se pääsee karkuun! Juoksen minkä kintuistani pääsen! Miksi seisadut? Mä luovutan, Eve. Sitä munaa on mahdoton löytää. Sun on pakko. Turha toivo. Tunneleita on niin paljon. Käyt läpi joka kolkaan. Ei kannata. Mä menen soittamaan torveeni. Se on ainoa, mitä mä voin tehdä joutumatta liemeen. Nyt ei saa luovuttaa, Santtu. Jaa, sehän nähdään. Jos sä lähdet lätkimään, länteen, itään, etelään, myös mä tuun, sun mukas mä tuun. Luonas olen yhä vaan, kun löydät paikkaan oikeaan. Ja vaan, tämä jatkuuko aina, sulle elämän leikki jos on, ja oot huoleton nyt vain. Vaan, on aika muuttua, itse sun suuttua, ja tarttuu toimeen jo. Sun päiväs täynnä tyhjää on, laiska oot ja saamaton, tahdot aina pitää hauskaa vaan. Mieles missä lienekään, et taida edes välittää, eiks ois aika arki aloittaa? Minun miksi sulle pitää jauhaa? Tuskinpa vaan mikään nyt muuttuu. Raivoissani alan kohta pauhaa, kai tarvii suuttuu. Etkö näe? Yritä ees ymmärtää. En tiedä, miksi niin sokea on ollutkaan. Vaan Santtu, nyt tuu, kutsu vastuu kaiken. Eve, sä oot oikeassa. Yksikin muna on tärkeämpi kuin kenenkään pauku. Minunkaan. Voi Santtu, tulihan se sieltä. Etsitään sitä yhdessä. Ainahan kaksi silmäparia paremmin näkee. Ei käy, Eve. Vastuu kuuluu minulle. Minkä hukkasin, mun pitää itse löytää. Aivan oikein. Olisipa mulla vain paukuni. Juu, muna hei! Missä sä oot? Hetkinen. Jos mä olisin muna, mihin mä piiloutuisin? Häh? Mitä ihmettä tuo on? Sehän tulee tuosta kolosta. Huh? Hei, wow! Olisikohan tuo se muna? Näkisinpä vaan lähempää. Oho. Apua!
valo on niin kirkas. Minä sokaistun. Näössäni on jotain vikaa. Mä en näe mitään. Mä oon aivan täysin sokea! Ei oo toivoo, hapuillen käyn pimeään. Muistais nyt vain eilispäivän valon nään. Minäkö se vain hauskaa pitä sain? Leikin mielessäin, huolet muille jäi. Nyt sen ymmärrän, mä mitä menetin, enemmän kuin uskoo koskaan voinkaan. Löydän reitin yön sylistä aamuun. Kyynel pois nyt, eilispäivän paisteen vain nään. Enemmän kuin usko koskaan voinkaan. Löydän reitin yön sylistä aamuun. Kyynel pois nyt eilispäivän paisteen vain nään. En enää koskaan näen ystävieni tai taitoa. Kyyneleet, ne huuhtoivat sokeuden pois. Minä näen! Voi jukran murkut? Näenkö sittenkään oikein? Koko on sopiva? Muoto on sopiva? Niin on värikin! Se on paukuni! Se kai putkahti kun putosin ja lähti sitten irti. Hei, minä tässä! Santtu! Kai tunnistat mut! Hei, älä nyt! Mikä nyt? Mä oon odottanut sua kauan! Älä tee tätä vaikeaksi! Sain passut! Pääset sinne, minne kuulutkin. Hei! Odota! Seis! Voi! Olkoon sitten, luovutaan. Sä voitit. Ehkä pauku ei ole tarkoitettu minulle. Tämä ei taida olla minun päiväni. Ensin hukkaan munan. Muna? Oi ei! Missä se on? Uskomatonta! Juuri kun luovu toivosta, ihme tapahtuu. Taito oli oikeassa. Kaikki on mahdollista. No kaikki. Ei mikä tahansa. No, turha toivoa kahta ihmettä saman päivän. Paras palauttaa muna ennen kuin Nessa huomaa. Mikä tunne tästä on oikea? No jaa, kukapa tietää se. Hei, tuletko mukaan vai et? Jaa, no oma vaan asias. Päätit siis sittenkin tulla mukaan. Hei, lopeta tuo! Odota! Mihin sä menet? Ei niin lujaa! Minne matka? Odota nyt, etkö kuule?
En tosiaan tajua, minne sulla on kiire. Mikä hätänä? Väsyttääkö? Se näyttää pelästyneen jo vain. Hyvänen aika! Kuka sä oot? Mä olen Murkkumato. Nimeni on Ilkki ja ammattini Ahmatti. Kuka nyt aina syö? Minä. Minä vaikka tauottaa. Toinen Murkkumato! Oot täysin väärässä. Olemme sama Murkkumato. Joo, ja mä ja Mallu halutaan syödä teitä päivälliseksi. Alkupalaa. Pääruoka. Ja jälkiruoka. Taikakukka. Se yrittää kertoa jotain. Mitä nyt, kukka? Koskeeko se Santtua? Koskeehan se. Ja hän on Murkkumadon kynsissä. Siinä syy Santun katoamiselle. Mato on napannut hänet. Hänet täytyy pelastaa. Kerro, kukka, missä tunnelissa häntä pidetään? Ei sitten mitään. Täytyy itse yrittää etsiä. Siis, minne kuljetat tuota maukasta munaa? Vähät munasta? Mikä tuo herkkupala tuossa on? Hiljaa, Mallu. Minä kyselen. Minä olen tänään pää. Sun täytyy aina olla pää. Milloin on mun vuoro olla pää? Milloin sä oikein uskot? Ei voi olla pää, jos ei ole aivoja. Järjen käyttö luonnistuu. Ja yksin toimeen tuhun. Mut aina kuin vain näänkin sut. Nää rupeen hermostuun. Kai oppineet on sanoneet, et kaksin hauskaa on. Mut kuulkaa tää, mua kismittää. Kaks päätä vai tuskaa tuo? Kaks päätä vai tuskaa tuo? Tuskaa! Kun on kaks päätä? Tuskaa! Ruoka ei riitä. Tuskaa päivittäin, sehän on hullua. Kaikin päin tuskaa. Kun on kaks päätä. Tuskaa. Ruoka ei riitä. Tuskaa päivittäin, sehän on hullua. Kaikin päin. No kaverit, mun täytyykin nyt varmaan tästä jo lähteä. Nähdään taas. Aivan niin, taas. Ja taas. Ja taas. Mallu, senkin söhlä. Munaahan sun piti purra, ei mua. Samat sanat sulle, Ilkki. Sä saat soppeni sihisemään. Katsos vaimon kaksostain. On hermona se ai. Huutaa raivoon rinnallain. Ei lopeta sellain. Ja tuskin vaan mua oskotaan. Ei sun kanssa hauskaa oo. Vain rähinää. On päivät nää. Kaks päätä vai tuskaa tuo? Kaks päätä vai tuskaa tuo? Tuskaa! Kun on kaks päätä. Tuskaa! Ruoka ei riitä. Tuskaa! Päivittäin sehän on hullua. Kaiken päin. Tuskaa! Kun on kaks päätä. Tuskaa! Jos pääsi on häntä. Tuskaa! Päivittäin sehän on hullua. Kaiken päin. Sietämätön nälkä. Syödään muna ensin. Eipäs, kun aloitetaan jälkiruuasta. Hei, miksi se tärisee? No, kun se on, se on mun paukuni. Joo, mun paukuni. Hei, Pauku, nyt äkkiä tänne paikallesi. Se ei jälkiruuasta. Siirrytään siis alkupalaan. Muna! Muna? Joo, muna tänne.
Kuulkaahan, miksi tyytyisitte vain tähän yhteen? Näytä, missä näitä on läjäpäin. Kuulit sä, Mallu? Läjäpäin munia. Hetkinen! Ei munat ole läjissä, ne on kasoissa. Hyvä on. Läjäpäin kasoja. Sillä lailla. Siistiä. Kerrohan, missä ne kasat oikein on? Hautomossa. Seuratkaa. Ai hautomossa? Voi ilonpäivää. Tuo johdattaa meidät hautomoon. Odota. Anksiako hätänä? Onkohan murkkuun luottamista? Ne on ovelia. Eikä oo. Olemmepa. Ilkki on oikeassa. Yritin vain huijata. Hautomo on tuolla. Hei, mitä me odotetaan? Tuusio. Seis. Sinä sähly! Toihan oli vale! Toisaalta se saattoi olla totta, mutta luulette, että valehtelen. Täh! Mä putosin kärryltä! No se ei oo uutta. Kaka se ulos! Kumpi tie on oikee? Kerronko totuuden vai valheen? Valheen! Okei, se on tuo. Siinä kuulit ja nyt mennään. Se oli huijausta! Hei tänne päin! Ei vaan tänne! Se oli valhe! Se ei kun totuus! Epäreilu! Sä huijasit! Hei, niinpäs tein! Taitaa minustakin johonkin olla. Mallu! Tolvana! Tää oli sun vika! Sähän olet pää tänään, muistaks vielä? Hei katso, nyt mua tarvitse, ei mun muuttua. Tiedän, nyt sen, olen lähes täydellinen. Minun on löydettävä Santtu. Häntä ei ole näkynyt. Hän saattaa olla pahassa pulassa. Tunnelissa voi piileä vaaroja. Santtu! Mikäköhän tuo on? Onneksi olen suojuri. Muuten voisin jopa pelätä. Eve? Taito! Ah, se olitkin sinä. Mitä sinä täällä teet? Yritän löytää Santun. Murkkumaton nappasi hänet. Oh, siksi hän ei siis palannut. Nopeasti, Eve. Hae sinä muut suojurit, niin minä jatkan etsintöjä. Selvä, Taito. Olen jo menossa. Santtu! Missä olet, Santtu? Vastaa! Pakko palauttaa muna ennen kuin törmään taas ikävyyksiin. On muna! Vee pelko pois, Hannes tuli. Hyväksi onneksi olen myös etevä jongleeri. Nyt on paras olla munaamatta. Tajusiksä? Munaamatta. Naura pois, ei vitsi tästä ainakaan parane. Sairas. Et aivan. Minä sain sen. Mitä sinä munalla teet? Ai, millä munalla? Tällä. Ai, tuolla. Minä pelastin sen murkkumadolta. Niinkö? Pitäisikö moista roskaa uskoa? Suojurit vakuuttivat, ettei niitä ole täällä alhaalla. Mutta minä näin sen, Antoni, omin silmin. Sillä oli kaksi valtavaa päätä, toinen punainen ja toinen sininen, ja pienet silmät sekä pitkät terävät kärsät. Taito on opettanut sinua valehtelemaan senkin. Mutta Antoni... Kuuntele tarkkaan. Sinä et nähnyt murkkumatoa. Se oli vain mielikuvitustasi. Onko selvä? Kyllä. Mikäs tuo on?
Ei paljon mitään. Vain mielikuvitukseni tuote. Sieltä tulee mato, nyt uhkaa perikatoon. Hannes, senkin pelkuri, heti takaisin. Olen ilmeisesti väärässä. Olemme kuin olemmekin pahassa pulassa. Emme, jos yletyn tuohon juureen. Taitaa olla mahdotonta. Taidon mukaan kaikki on mahdollista. Jos vain haluaa. Taito. Pitää vain keskittyä. Keskittyä! Keskittyä! Paula, tapahtuu kummia. Saimpas! Täällä tapahtuu nyt jotain perin omituista. Santtu, olet turvassa. Minä pelkäsin jo. Ei hätää, Taito. Kaikki on kunnossa. Niin. Homma tuntuu olevan hanskassa. Tarkoitat kai paussa. Santtu, upea. Sait paukusi. Tai jotain sen näköistä. Mitä vihjaat, Antoni? Se selviää aikanaan. Tätä tietä, suojurit! Seuratkaa! Katsokaa! Murkkumato! Pian! Tarttukaa päähän! Hei! Hei! Maapää! Toi on! No enkä oo! Ite oot! Hei, onks vaikee päättää? Mielettomuja! Pian perään! Tuskin kannattaa. Ne ovat varmasti jo kaukana. Santtu. Eve. Sä palasit. Entäpä muna? Se näyttää olevan Antonilla. Niinpä se näyttää. Mutta kaikki on Santun ansiota. Kiitos, kun autoit. Onneksi löysit munan. Löysin jotain muutakin. Huomatko jotain uutta? Oh, sait paukusi! Voi Santtu, se on upea! Eikä siinä kaikki, Eve. Santtu pelasti Murkkulan Murkkumadolta. Niinkö? Voi Santtu, olen niin ylpeä! Mitäs tuosta? Mähän tein vaan velvollisuuteni ja sillä siisti. Hei! Santtu! Hurraa! Santtu! Hurraa! Santtu! Hurraa! Santtu! Nyt mennään. Mennään kuningattaren kamariin. Saat sankarin vastaanoton. No, Taito. Santtu sai paukunsa, joten olet siis vielä voitolla. Mutta et kauaa. Mitä tarkoitat? Siinä paussa on jotain outoa. Ja aion selvittää, mitä. Voi, Antoni. Olet niin epäilevä. Kuningattaren neuvonantajan ei parane olla luottamassa. Tavainen. Et taida luottaa kenenkään. Niin, Taito. Etenkään tuollaisiin vanhoihin hölmöihin, kuten sinä. Tyhjää täynnä olet vain. Ymmärrä en sua lain. Aina niin lempeää en voi kestää sua. Ohitse jo aikas on. Kohta liedet eloton. Vanhuksiin lukeutuu, kun keppi tukeutuu. Säännöistä en joustaa voisi koskaan. Usko en mä moiseen roskaan. Ei koskaan koita aikaa. Ei! Jolloin liityn joukkaan haukien. En tehdä sitä vois. Vastoin luonnetta se ois. Lopulta, ystäväin, näet asiat oikein päin. Pikku Santtu, uhka on. Kukaan ei ole vieton. Väisty jo tieltä pois. Parasta se ois. Seikkailussa elämän ja kuolan. Varma yksi asia vain on. Jokainen on seppä oman onnen.
Vai itseensä siis luottaa kukin voi? Ei ystävyytemme tää. Nyt ole tärkeää. Kuule siis, viesti mun. Olen avain ratkaisun. Kun aika oikein on. Sinetöin sun kohtalon. Silmissäin näen jo sen, kun arvoa anelen. Sinut voitan laulan. Häviin nyt, kun oot. Jotkut murkut eivät koskaan muutu. Loistavia uutisia teidän majesteettinne. Yksi häijyistä murkkumadoista on nujerrettu. Ja Santtu teki sen. Ja vielä muuta. Hän löysi kadonneen munan. Santtu, minä olen ylpeä sinusta. Ja koko Murkkula saa kuulla urotöistäsi. Mitäs pienistä? Se oli helppoa. Älähän nyt. Moinen rohkeus tulee palkita. Minä sain jo palkintoni, majesteetti. Näin. Upeaa. Sait paukusi. Ei pidä paikkaansa, majesteetti. Antoni, mitä ihmettä tämä tarkoittaa? Kuulkaahan. Tuo pauku ei ole aito. Pötyä. Minä sanon, että se on. Ja julistan päivän omistetuksi Santulle. Nimeän nyt hartain toiveesi ja se toteutuu. Minulla on vain yksi toive, majesteetti. Soittaa kolmisorvi torvea piipareissa. Soittaa torvea piipareissa. Hän haluaisi soittaa pitkänomaista instrumenttia. Tajusin kyllä. En ole aivan naivi. Täten julistan kuninkaalliset juhlat. Tänään paukupaarissa Santtu esiintyy Murkkulan asukkaille. Menkää levittämään sanaa. No menkäähän jo. Kyllä, majesteetti. Ja minä, kuningatar, tulen myös paikalle. Ja nyt vetäydyn kamariini valmistautumaan illan juhlaan. Kuten majesteetti haluaa. Nähdään teidän korkeutenne. Santtujuhlat. Tosiaan. Asiat ei nyt taida sujua ihan suunnitellusti. Vähät väliä. Tänä iltana se nousukas paljastuu pelkäksi huijariksi. Ja minä, Antoni, korvaan taidon koko Murkkulan yliopettajana. No jopas, sä taidat olla vakavissasi. Hannes! En koskaan pelleile. Etkö? En koskaan. Olen päättänyt pitää kylän asiat järjestyksessä, eikä se vanha hölmö saa mennä sotkemaan minun suunnitelmiani. Sä taidatkin olla melkoinen vastus. Sitä en kiistä, Hannes. Sitä en kiistä. No, ystäväiseni, miltä nyt tuntuu olla sankari? Se on upeeta. Ventovieraatkin haluavat kätellä. Santtun, et saa antaa tämän nousta päähäsi. On mukavaa olla arvostettu, mutta arvostatko itseäsi? Totta puhuen, Taito. Olen sinut itseni kanssa. Kiitos sinun. Santtun, on mukava puhua tasavertaisena. Tarkoitan nyt, kun olet saanut oman paukusi. Paukuni? Ai niin, paukuni. Haluaisitko kertoa siitä jotakin? Kertoa? Pausta? Unohdetaan nyt jo se. No toki. Unohdetaan pois. Oh. Sä tiesit koko ajan, etkö vaan? Taikakukalta on vaikea salata mitään. Ai kukaltako? Katsohan. Hei, toihan on paukubaari. Tästä näkee koko kylän tapahtumat samalla kun ne tapahtuu. Se on taikakukan salaisuus. Se on ikkunani kylään.
Siten siis tiesit paustani. Sä vakoilit. Olen aina tarkkaillut sinua. Mutta jos kerran tiesit, niin mikset auttanut? Se olisi sääntöjen vastaista. Jokaisen on opittava huolehtimaan itsestään. Mutta miksi olet salannut taikakukan muulta kylältä? Oli pakko. Tajuatko, kuinka vaarallinen tämä voima olisi, jos se joutuisi väärin käsiin? Ymmärrän. Mutta entäs pauku? Tämä pallo? Tämä, mistä se tuli? Santtu, sinä olet tainnut ratkaista Murkkulan vanhimman arvoituksen. Ai niinkö? Minkä? Monta murkkuvuotta sitten oli erikoinen murkkumuna. Se ei koskaan oikein sopinut muiden kaltaistensa joukkoon. Tiedän, miltä se tuntuu. Hoiturien laskiessa munia, tämä kyseinen muna pomppasi yhtäkkiä ylös ja vieri saman tien pois kaukalosta. Mitä sitten tapahtui? Hoiturit lähtivät sen perään, mutta eivät koskaan löytäneet sitä. Eivätkö koskaan? Muna on ollut kateissa kaikki nämä vuodet, aina tähän päivään asti. Tarkoitatko, että minun paukuni on tuo kadonnut muna? Juuri niin. Mutta miksei se kuoriutunut? Koska sen sijaan, että siihen olisi kohdistettu valonsäde vain hetkeksi, kuten säteytyshuoneessa, muna pysyi valossa, kunnes sen kuori muuttui timantin kovaksi. Mutta sisältö vapautui, kun putosi munan päälle. Täsmälleen. Mutta mikä ihme tämä pallo on? Minä en tiedä, Santtu. Tiedätkö mitä? Olipa onni, että löysin sen. Siitä muistinkin. Meidän pitää tehdä jotain pikkusalaisuudellesi. Saanko mä muka pitää sitä? Omehan aina vaan. Ystävykset parhaimmat, kauan tätä ehdinkin jo toivoa. Minäkin, nuorta ja vanhaa nyt. Side vahva yhdistää. Kauan tätä ehdinkin jo toivoa. Minäkin. Ohitse mun aika alkaa olla. Älä puu pötyä, Taito. Et sinä ole vanha. Kyllä olen. Oi, kyllä olen. Tulen. Emme voi tuottaa pettymystä koko Murkkulalle. Sinä olet heille esikuva. Kiitti, Taito. Muista, Santtu, tämä ei ole oikea pauku. Pauku tulee ansaita. Petoksen ei saa antaa muodostua todeksi. Ymmärsitkö? No en. Olen yrittänyt ymmärtää sua. Höpsistä, Santtu. Olet pärjännyt hyvin. Niin olenkin, luullakseni. Jatkossa omehan. Ystävykset parhaimmat, yhdessä me käymme vain. Nythan vastaus, te on meidän No, sä olet totisesti hyvällä päällä. Ja miksi olisi? Vain minä tiedän, kuinka Santusta oikeasti tuli sankari. Eikä se ollut Santun ansiota. Ai, eikö? Ei, vaan hänen paukunsa. Ja luulen, että se on huijausta. Mitä? Niin. Santun pauku on vain osa juonta, jonka avulla Taito yrittää säilyttää virkansa. Mutta turhaan, nuori Santtu ei pysty huiputtamaan kylää koko iltaa. Eikä kuningatarta. Ja sitten
minusta tulee yli... Antoni, olen tehnyt päätöksen. Se koskee illan juhlia. Olen päättänyt jäädä kotiin. Kotiinko? Mutta miksi? Moiset juhlat ovat alamaisilleni. Läsnäoloni vain rajoittaisi heidän iloaan. Päinvastoin, kuningatar. Läsnäolonne toisi tilaisuuteen vain arvokkuutta. Olet ehkä oikeassa, Antoni. Hyvä on. Sitten minä tulen illalla. Ette tule katumaan. Toisin kuin taito. Taito? Antoni sanoi paljastavansa illalla taidon. Mitä sinä sanoit? Sanoin paljastavani taidon lahjan. Ai, mukavaa. Olet varmaan ylpeä Santusta. Totta tosiaan, Nessa. Santu on kehittynyt suuresti murkkuna. Ja teille tuli 2 siemensimaa, 1 papupunssi ja 1 mustikkamehu. No, se niistä juomista. Hei Pipsa, missä mun simani on? Tai mun papupunssini. Hei, malttakaa, mulla on vain 4 kättä. Huomio! Hänen majesteettinsa! Soita, Egi. Hiljaisuutta, hyvä yleisö! Eki! Mä arvaan, tyyki torves. Saatte pian todistaa merkittävää tapausta! Ihka oikean sankarin ensi esiintymistä! Taputtakaa piipalien uudelle jäsenelle! Santulle! Santtu, Santtu, Santtu. Oh-oh, Santtu on jälleen pulassa. Voi Santtu. Vihdoinkin. Tätä on odotettu. Santtu, olen sinun hyvin pettynyt. Olen pahoillani. Et koskaan kertonut, että sinun paukusi on niin kovin luova. Pois turha vaatimattomuus. Vain hyvin poikkeuksellisella murkulla on tuollainen pauku. Kiitos, majesteetti. Olet taistellut murkkumatoa vastaan urheasti, ja niinpä nimitän sinut kunniamurkkulaiseksi. Haluaisitko sanoa jotain? Kyllä, kiitos. Saan kiittää kaikesta Murkkulan yliopettajaa Taitoa.
Ilman hänen viisauttaan ja ystävyyttään en olisi kyennyt tähän. Ai siis nytkö sä meinaat paljastaa Santun? Kun kuningatar sanoo, että pauku on oikea, silloin pauku on myös oikea. Mutta sähän sanoit... Minä sanoin, että se on oikea. Mistä mä tietäisin? Mä oon pelkkä pelle. Mutten vissiin ainoa. Okei, piiparit. Aletaan! Pysty en lopetaan, murjalat jammaa alati vaan. Kaikki murput mukaan tultaan, nyt murkkurokkia kun aloitetaan. Ja kun sä kuulet musiikin tän, piipareitten rokkaavan ryhmän, tanssia on aika tullut, me aamun asti vaan rokataan. Murkkulaiset rokatkaa, murkkulaiset jee jee jee, murkkulaiset nyt julikaa. Murkkulaiset nyt tanssikaa. Nyt tanssi lattialle kiinä ja anna rytmin sinua viedä. Kuningatar Matildakin nyt aamun asti rokkaavaan. Murkkulaiset rokatkaa, murkkulaiset jee jee jee, murkkulaiset nyt julikaa. Murkkulaiset nyt tanssikaa. Murkkulaiset rokatkaa, murkkulaiset jee jee jee, murkkulaiset nyt julikaa. Murkkulaiset nyt julikaa. Jee jee jee, murkkulaiset jee jee jee, murkkulaiset jee jee jee, murkkulaiset, murkkulaiset nyt julikaa. Oi, oi. Onpa onni, että huomenna saa levätä. Mitenkään niin? Ei me niin hyviä oltu. Eikö? Ei. Joten heti aamulla on harjoitukset. Musikantilla? Ei ole helppoa. Nähdään aamulla, Santtu. Joo, aamulla. Okei, piiparit. Mennään. Santtu, mennä oli... Tosi kova. Joo, Santtu. Nasta hommaa. No, Santtu. Päivä on ollut pitkä. Tosiaan. Voi, Santtu. Me olemme sinusta niin ylpeitä. Joo. Santtu on minusta varsinainen sankarihahmo. Upea juttu. Minä olen aina tiennyt sen. Santtu tarvitsi vain itseluottamusta. Joo, niin kai. Hei, mä olen aika väsynyt. Taito. Voinko mä yöpyä tänään teillä? Se olisi minulle kunnia. Nähdään taas, kaverit. Joo. Joo, nähdään taas.
Nuori ystäväni, painaako sinua jokin? Sinunhan pitäisi iloita. Tiedän. Mutta voi. Oikeastaan olen onneton. Onneton? Miksi? Se on tämä pauku. No se ei ole aito. Enkä siis minäkään. Haluan olla oma itseni. Vaikka ilman paukua. Santtu, olen niin kaivannut noita sanoja. Ai olet? Olen uskonut sinuun. Tähän asti olet valehdellut itsellesi. Uskoit voivasi elää elämäsi ilman huolen häivääkään. Ilman ponnisteluja. Niinpä taisinkin. Itselleen on oltava rehellinen, aina. Saavuttaakseen parasta on tehtävä parhaansa. Ymmärsitkö? Täysin. Hyvä. Sitten olet valmis saamaan puuttuvan osasi. Paukuniko? Paukusi. Mutta entäs tämä taito? Jos se elää, niin eihän sitä voi noin vaan jättää tähän. Eihän. En tiedä, Santtu. En osaa vastata kaikkiin kysymyksiin. Opin eläessäni joka päivä. Kuuntelen, opin. Kuvittelin, että sinä tiedät jo kaiken. Niin kauan en elä. Eivätkä muutkaan. Selvä. Oletko valmis paukuusi? Takuulla. Hyvä. Ja nyt keskity. Keskity ja usko. Mihin se meni? Se vain katosi. Tuntuu hassulta. Niin kuin minussa olisi jotain aivan uutta. Totta. Katso. Minun paukuni! Ikioma paukuni! Oloni on aivan upea! Se johtuu aidosta itseluottamuksesta, Santtu. Kunnioita ja vaali sitä, eikä se jätä sinua ikinä pulaan. Olen sinusta hyvin ylpeä. Taito, luulen, että tulen pitämään minusta. Minäkin pidän sinusta omana itsenäsi. Nuoret ja vanhat ja nuoret kiipeävät yhdessä ylöspäin ja huomaavat, että Murkkulassa kaikki on mahdollista.